Come with me now. Come with me now. No niin. Katsotaan mitä se pukki toi. Ensinnäkin pukki toi nyt Lazadasta. Ei olekaan, tää on sopeesta. Toi akkusetti Canonin kameraan. Eli siellä on tämmönen älylaturi. Tosiaan pari akkua. Vesitiiviis kotelos, tää on oikein hyvä, että näihin ei pääse kosteus. Tänne saa näköjään muistikortteja, saa sit vielä tänne kanteen kiinni. Yhden ison, kaksi pientä. Joo. Ihan jees. Katsotaan miten se lähtee lataamaan. Sitä mä voisin tehdä sen myöhemmin. Oikein tiedä, mistä mä tähän virran otan. Mulla on joku jonkunlaisia latureita, mutta mä en tiedä miten tää muuntaa sitten. No se on sama, mä otan tuolta toisesta. Suoraan laturista virran. Tässä olisi kyllä hyvä silleen, että tää toimisi ilman kaapeliakin sillä, että jos akus on virtaa ja laittaisi vähän tähän kiinni, niin se näyttäisi paljon täällä on virtaa täällä akus. Mutta ei ole semmoista toimintoa tässä. Että aina pitää näköjään olla töspelissä kiinni. Katsotaan, mitä tää sanoo. Siinä on ihan tyhjät. Semmonen. Se on tosiaan, mutta sitten katsotaan mitä Suomesta tuli. Sieltähän tuli housu. Aika kalliit on niinku Taimaan mittapuulla. Nää branditi housut. Eihän nää on vittu edes. Ei nää kyllä sen väriset mitä laitettiin tilaukseen. Nää on muuttunut ihan täysin. Ehkä nyt saa taas lahkeet irti ja ei kyllä oo ei ihan sama oo. Toki nää on pikkasen vaalentunut, mutta siis ei nää ollut tämän väriset silloin kun mä nämä ostin. Ne oli oikeesti khakin väriset. No, eiköhän ne siitä. Nyt on hyvä, kun on uudet housut. Toivotaan, että on yhtä hyvä laatu kuin noissa toisissa. Ne on varmaan ollut mulla 10 vuotta tätä samaa brändit-sarjaa. On ne oikeesti muuttunut niin paljon, että ei näissä ole enää. Nää on kyllä niin kulahtaneet, voi herranen aina. Siis täällä on proderattu vielä tää brändit-merkki. Näissä ei ole enää mitään. Köyhäksi on niilläkin mennyt. Tänne on vedetty tämmönen vitun ruma lappu vaan perseeseen. Täytyy sanoa, laatu on mennyt alaspäin, mutta sen ei voi nyt mitään. On paha ehjät housut Riolle. Ja mitäs muuta? Nyt sitten. Se olikin myllärin emännän puolikarkkia vehnäjauho. Kai tää ajaa saman asian kuin sunnuntai erikoisvehnäjauho. Uskoisin näin. Mut joo. Korvapuustia tulee jossain vaiheessa. Ja totta kai pitää olla pikahiivaa Suomesta. Anteeksi, kuivahiiva. Mä en tiedä, onko mitä eroa on pikahiivalla ja kuivahiivalla. Mielestäni pikahiivaa on käyttänyt aikaisemmin. En tiedä. Mut joo. Nyt pitää käydä ostamaan kardemummaa. Löytää jostain hyvää kunnon margariinia, kanelia ja sokeria nyt onkin. Ja sitten mä käyn lainaan tuolta Taralta tänne uunin. Sitten mä paistan korvapuusteja. Ja siitähän tulee video. Ihan varmasti. Vähän mulla tuli nyt äkkiä hirveä haikusartta. Korvapuustiin. Täytyy laittaa muovipusseinet sitten. Ei menisi mitään öhkämönkiäisiä ja sitten ei tulisi noita jauhomatoja tai mitään. Noin. Saa nähdä koskaan pullavideo. Ai että sitten jääkylmää oboi kaakaota ja
uunista tullutta tuoretta korvapuustia, niin voi voi voi. Mä en ole saanut oikeasti hyvää korvapuustia 6 vuoteen. Kun Rompola oli joskus siinä meidän toimiston vieressä marketilla, mistä mä usein menen kotiinkin siitä vierestä, niin siellä silloin alkuaikoina, varmaan vielä 2019 asti, niin oli semmoinen, jolle oli suomalainen opettanut, miten tehdään niin kuin noita kanelipullia, kanelisokeripullia, ja ne oli kyllä ihan hyviä, mutta ei vetänyt vertaa oikealle korvapuustille, mutta tosi hyviä ja hyvin lähellä. Mutta sitäkään ole sitten näkynyt, ei ole näkynyt pitkää aikaa. Eli että pitää tehdä, niin saa parastaa. Vielä en ole koskaan pieleen tehnyt korvapuusteja. Katsotaan nyt, millaisen margariinin täältä löytää. Ja toivottavasti ei toi kardemumma ole ihan hirveätä jauhoa, että se olisi semmoista vähän niin kuin Suomessa. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Nyt mä varmaan tuossa rupean kohta editoimaan videoa. Mä tosiaan yksi seuraaja kiikutti mulle Suomesta ja 1800 patia oli nämä housut. Sitten mä tarjosin vielä ruuat siinä tälle seuraajalle ja hänen tyttöystävälle. Mitä nyt siinä ottivatkaan sitten vettä ja kahvia ja olusen. Tuli korvattua sitten varmaan hyvin tuo, että mä otto tuoda tänne meitsille vähän tavaraa. Hienoille kiitos. Nimiä en mainittu, kun ei sovittu. Sovittu semmoista. Että. Ja nyt oli hyvä, kun ei ollut tehoa tuolla jauhopussin seassa, että olisi käynyt huonosti. Semmoista. Nyt mä rupean kokeilemaan noita housuja, että onko noi housut venynyt vai onko ne tehnyt näistä kuinka paljon pienemmät. Mutta saman koon otin. Ja numerollisestikin oli sama koko. Ei, nää on kameli. Ei, nää on hakit. Mutta se oli kyllä netissä, niin Zalandon sivuilla oli ihan eri väri kyllä noissa housuissa. Ei tuo haittaa, tuo ihan hyvä väri tuokin. Ja mä tykkään näistä just sen takia, kun näistä saa näistä saa niinku kaprit tai sit näistä saa sortsit. Sen takia tosi mukavat. Ja sitten jos on vähän viileämpää tai ajaa moottoripyörällä tai jotain, sit voi laittaa pultut paikalleen, niin ei tuu tämmösiä palojälkiä sitten hirveän paljon enempää. Mut semmoista käykää tosiaan katsoa Sannin uusin video. Se oli kyllä mukava video kaikin puolin. Ollaanpa kuulolla ja täytyy tässä nyt kuitenkin vielä joo. Kiitos kaikille tilaajille. Teitä on siellä mukavasti yli 3 tonnia jo. Ja jos yhtään uusia ihmisiä innostaa mun videot tai on mitään seuraamisen arvosta, niin ei muuta kuin tilatkaa kanavaa. Ei maksa mitään. Jäseniäkin on 30. Kiitos kaikille jäsenille. Heille sitten vähän tulee semmoista ekstraa, mitä nyt ei YouTubeen viitti laittaa. Vähän semmoista privaatimpaa kamaa välillä. Ja sitten tietysti noita ennakkoon tulee sitten videoesityksiä. Mutta se on ihan jokaisen oma päätös, haluaako jäseneksi liittyä vai ei. Se on ihan up to you. Ei mitään. Mä lähden editoimaan, niin pääsee nukkumaan, jossa eilen meni 3 asti vai 4 asti. Toki mä asensin ton Windows 11 sen siinä yöllä, niin se meni myöhälle. Tai no sehän nyt asentui siellä ihan itsellään, ei paljon tarvinnut mitään tehdä. Mut anyway, väsy alkaa olla. Ja droneen odottelen batteria edelleen. Mä oon nyt tilannut sieltä 3 batteria. Katsotaan mikä ekana tulee, niin sen mä otan ja maksan. Ja sit mä en vastaa puhelimeen, niin lähtee takaisin. Eikä maksa mitään. Palataan huomenna taas asiaan. Tai asian viereen. Come with me now. Come with me now. Come with me now.